tarjotaan sulle matkailuauto kesäksi velotuksetta. Eli jos sä teet vuoden leasing-sopimuksen, niin me annetaan sulle 2 kuukautta matkailuautoa velotuksetta ennen sitä. Eli sä pystyt tekemään leasing-sopimuksen suoraan verkossa, sä valitset sieltä ensin auton, sen jälkeen sä rupeat laskemaan sen auton kuukausihintaa. Siihen kuukausihintaan vaikuttaa se, että paljonko sä haluat kilometrejä siihen autoon vuositasolla. Sitten siihen vaikuttaa se, että minkä pituisen sopimuksen sä haluat tehdä, onko se vuosi, 2 vai 3. Ja sen lisäksi sä voit siihen valita esimerkiksi omavastuun pienennystä tai muita maksullisia lisävarusteita. Ja huippujuttu on se, että siinä kohtaa, jos se kuukausihinta tuntuu sun mielestä kovalta, niin sä voit laskea sitä. Ja se tapahtuu niin, että sä voit valita kalenterista tietyt viikot seuraavan vuoden ajalta, milloin sä annat sen auton meidän vuokraukseen. Ja sä hyödyt siitä sillä, että me pudotetaan sun leasing kuukausihintaa joka ikiseltä kuukaudelta sen sopimuksen ajalta. Kun nämä on tehty, niin sen jälkeen sä pystyt tekemään sopparin suoraan verkossa. Sitten ei muuta, kun tuut noutamaan auton tai toinen vaihtoehto, me tuodaan se sulle.